Mä toivoisin, että ihmiset näkee aidon tarinan, tai sanotaan näin, että tarinoita aidosti. Eli mä en pidä mitään roolia päällä, en työelämässä enkä vapaa-ajalla. Mä oon aina täysin avoin, mä oon 100% avoin kaikille. Ja se, minkä mä sanon, se on myös totta minulta, siis ei totuus, vaan totta minulta. Ja mä haluaisin, että se tarina, jos se inspiroi, niin se inspiroi aidosti. Koska silloin se on minä. Mä olen aito ihminen ja silloin ehkä joku muukin saa sellaisen elämyksen, että ehkä minäkin niin kuin rikon omat niin kuin sellaiset kaavamaiset mallin ja jotkut niin kuin, yhteiskunnan asettamat ehkä vähän niin kuin näennäiset esiriput ja aitoudella alan toimii ja saamaan niitä asioita elämään, mitä oikeasti haluaa. On monia aiheita, mitä mä rakastan, mutta jos assosiatiivisesti pitää sanoa, mikä on mun intohimo, niin se on sellainen vastuullinen asian levittäminen. Tarkoittaa sitä, että toimitaan niin, että jätettäisiin kunniallinen perintö. Eli jokapäiväisessä toiminnassa liittyy sitten bisneksen tekemiseen tai hyväntekeväisyyteen, niin kaikissa olisi sellainen suoraselkäinen jämpti ote ja sitä kautta saadaan myös niin kuin positiivisia niin kuin asioita omaan elämään. Jos ihmisellä on kertoa tarinoita ja huom, aitoja tarinoita, niin ne on nimenomaan ne asiat, jotka erottaa siitä massasta. Mä varmaan toistan itseäni usein tässä lauseessa, mutta tarinat luo erottuvuutta ja erottuvuus luo kilpailuetua. Kilpailuetu luo bisnestä, menestystä, onnistumista, joten silloin pitää vaan just nimenomaan antaa mahdollisuus ja tehdä tarinoita. Se on mun mielestä itse asiassa ihmiselämä aika yksi tärkeimpiä asioita. Elää ja luoda tarinoita. Mitä sulla on sanottavaa? Se on milloin väliä. Ja sitten taas se, niin kuin edelleen, ihminen voi puhua niin paljon kuin aikaa riittää. Mutta se, että saatko sä sen toisen pysähtyä ja silleen, että se jää eikä mene silloin väliin. Ja sen huomaa, jos joku kuuntelee, koska päät kääntyilee ja ne keskittyy. Ja se on ehkä se upein juttu, mitä itse on saanut kokea, että näkee, että joillakin kääntyy päät, joku tunnetila syttyy. Ja yhtäkkiä sä huomaat, että sä taidossa keskustelussa ihmisten kanssa, ketä sä et ole ikinä nähnyt. Ja se on niin kuin hienoa, se on palkitsevaa. Ja itse asiassa sekin voi olla sellainen reitti, kun mä mietin tätä mun eläinten pelastamisoperaatiota, niin se on loppujen lopussa ehkä se paras tapa vaikuttaa, saada ihmiset kuuntelee. Koska nykyään on niin paljon informaatiotulvaa. Ihmiset saa niin paljon dataa joka paikasta. Mutta se, että puhutteleeko kukaan heitä ihmisyyden tasolla, niin se on niin kuin mun mielestä aika vähissä nykyään, jos käy miettimään.